Ja on pakko panna taas toi kamera päälle, kun tää on niin kaunista tää metsä. Näin niin kuin kestä. Mä kävelin siitä edellisestä mestasta joku 500 metriä tähän suuntaan. Tai johonkin suuntaan. Ei ole löytänyt kuin tämmöisiä yksittäisiä jotakin pientä. Mutta mä luulisin, että jos vanhat merkit paikkaansa pitää, tuossa saattaa tulla isompikin porukka vastaan vielä. Mä en oikein yhtään hahmota, että missä mä oon. Mutta mä oon tää Leevitskuukin takana. Tuo taitaa ehkä olla jotain. Ei ollutkaan. No lehdet on just saman värisiä tähän aikaan vuodessa. Ne hämää aika rajusti välillä. Tämmöistä on tuo joku kuitenkin. Ei nyt välttämättä mitään älytöntä. Siis mä haistan paremmin melkein kuin näen nämä. Mulla on niin uskomaton hajuvaisti. Mä haistan nää sienet. Äsken mä kyllä olin haistavina jotain äsken. Ootas nyt. Vittu palkaa kello. Tässä meni yksi semmonen hiekkatie vaan. Et jos mä siitä eksyn, niin mä oon taas Kuukessa ja lähettelen niitä savumerkkejä totta, mutta eihän mulla ole tultakaan. No mutta jotain kapuloit hinkkaa yhteen. Kyllä sit tulee aina saa. Jos sikseen tulee. Et en mä usko, että mä tänne jään yöpyy, kun ei mulla ole mitään telttaakaan. Mutta onhan tää niin hieno paikka, että kyllä tää kotiolot voittaa ihan keposesti. Ihan kevyesti. Mä en niinku ymmärrä, miten mä rupesin käymään Siedessä joku 6 vuotta sitten ja mähän niinku sekoisin tähän hommaan heti. Et kyllä täältä saa niinku oikein hätistellä. Pimeys saa hätistellä pois. Muutenhan mä voisin olla täällä ihan koko ajan. Tää metsässä. Metäs vaan. Tää aina törmää eläimiin ja sieniin. Kerran mä törmäsin ihan yhteen pikimustaan. Pikimustaan kaveriin ja tuli keskellä mettää vastaan ja käveli vaan päin. Ja oli vähän hämmentävä tilanne. Et mitähän toikin, kun sillä ei ollut mitään sienikoria ämpäriin. Näin se mitään, se käveli siitä metrin päästä ohi ja nyökkäsi päätä vaan. Saahan ne olla tummatkin pojat nauttimassa luonnosta. Eihän mä sitä missään tapauksessa. Se oli vain jollain tavalla semmoinen, että näinköhän tästä päästään ohi ilman mitään konfliktitilannetta. Mites noin? No tää semmoinen siinä. Kyllä on aika hyvin poimittu. Tää on nimittäin kuitenkin semmoinen metsä, että on ollut saletisti täynnä. Tää on kerätty jonkun tommosen ryhmän avulla, ulkomaalaisen ryhmän avulla, joille maksetaan euron ämpäriltä varmaan. Ja ne kerää niitä aivan sairaasti, kun niitä on pakko. Ja sitten marjastaa ja mitä liät kaikkia tekeekään. On se mun mielestä melkoista touhua. Että sulla on joku vittu 20 filippiiniläistä marjanpoimia himassa. Ja sit sä annat niille alueille, toi pitäisi putsata ja pitäisi löytyä vähän nopeammin ja enemmän. Et muuten tää menee, kato persnetoks tää homma. Niin siinä se mun mielestä se luonto ja luonnon kauneus ja tästä nauttiminen, se ei millään tavalla kohtaa, kun hyvä, että ne saa edes lentoliput takas kotiin niin törkyyn, mitä ne on koko vittu kesän tää pyörinyt ja kaivan. Se on ihan vielä. Mun mielestä se on ihan ihmiskauppaa. Pitäis pallit repii irti semmoset kustat. Ihmisen ahneus on niin vittu sairasta, että kaikkea se on vaan keksii jotain sieni bisnes. Ai jumala. Jäytä. Tuolla on kanttareille. Tuolla nyt sentään jotain jätetty.
Ui, eikä mitään ihasnade. Tässä onkin tosi hyvän kokoisia. Mä näytän kohta kameralle, kun mä tosta otan irti maasta. No vähän siinä osa on mennyt tolleen pahan näköisiksi, mutta näytetään tuosta kameralle, kun otetaan täältä vähän tuota juurta pois, ettei se mene halki heti se sieni, kun se tuosta nyppäsee. Mennään tuossa, että se on tommonen systeemi. No on vähän tuommoista, että se mössöä. Siikataan, mitä täällä tulee. Vähän se on tuommoista mössöä, ihan savista. Savista, tuo on vähän semmoista, että tässä. Siinä mä tuommoista, mä en kyllä ota, enkä totakaan mä en ota. Mä oon aika ronkelipoika näiden suhteen, koska voi valita. Mulle ei makseta palkkaa tästä. Mä voin valita. Tästä täytyy olla jotain otettavaa. Onpas siinä hyvän näköistä settiä. Vähän toinen, toi on ässiipiltä, mutta tämä on kyllä ihan otettu. Puukon varmaan hukkasin totta kai hässäköin. Ilman puukkua ei tule kyllä mitään. Elänyt sitä hukkannut. Tuolla, jes. Otetaan toi kantapala pois tosta. Mä luulin paremmaksi paikasta, mutta eihän tässä ole vielä keretty katsoa, kun ihan taas pintasilmäyksellä. Onhan tuo purkisti jotakin. Ja sitten otetaan tämä kaveri. Otetaan toi sieltä. Aika hyvä on. Tästä kantasolu poikkeen. On vähän tässä sivummallakin vissiin. Täällä oli jotakin vielä. Joo, nää on oikein hyvän näköisiä. Tuossa tuommoinen hempsukka. Tuo hempsukka tuolta osa 2. Noin pannaan tuohon venaan. Täällä on tuommoista töttörää. Uijattu aikamoinen vonkala. Aika vonkala ja onpa hienon näköinen siinä. Tuosta otetaan noin. Siinä oli ihan hyvät sienet siinä. Laitetaan ne punttiin. Eihän tästä tiedä vaikka millainen apaja tästä nyt löytyy. Eihän tästä nyt enää tiedä millainen tää on. Kun oli niin pieni, että mä ajattelin hirvitti, että näitäkö mä joudun tosiaan täältä nostelemaan. Ei siinä paljon purkki täyty semmosia pakatessa. Nää on hyvä värisiä tuoreita. Tuolla on eteenpäin mentäessä, mutta mä otan mun purkin mukaan, että tarvii juosta tuota eestokasta. Tossakin näköjään on joku. Joku on näin joo. Pannaan tosta vaan noin. Pannaan tästä vaan noin. Aika kiva. Mistähän tässä on siitä? Mikä se on? Ei se on ihan mätä. Se on aika vetelä. Tänne. Kiva kun tulitte Pasin sienimatkalle mukaan ja ehkä tää innostaa jotain muitakin ihmisiä käymään Kanttarellia keräämässä. Oi, ai mun sydän oikein meinaa pakahtuu. Ai, ihan. Oi. Mä otan popsin noita talteen ja mä kuvaan kohta myöhemmin isä, ettei mene akku kokonaan. Oho, kiitos.